What the? So stay alive understand. To keep your squad in the fight. Jaa, niin. Varmasti monen muunkin kanssa taistelu näitä asioita. Niin, siis jos... Se voi niin, olla, että... Tai mä haluan uskoa, että sekin on sen verran skarpsina. Hyy, vittu, tänne tulee jengiä. Pari lausit toi tästä heti, kärkää. Tää on ihan, ihan kaikkea sitä kaveri. Mä luotuun takasi. Takaisin katolle. Hyvä. Enpäs tukkaa. Se on täyden sloves. Se toinen kaveri on tässä reunaa menee. Tää reuna. Yes. Hyvä. Ostetaanko jotain fire salesta? Ja tää tukoo kyllä aika oikealta. Prisonin suunnalta. Jop, tos tulee! Vittu! Mä selfaan, tulee! Selfaan! Toinen kaveri on siinä. Mä kuolin, sä pystyt ostamaan, mutta otin disabledin. Sulla on selfi. Juu. Mä yritin kiikaroida, kato sitä vastaan. Oi, se kiikaroi mut. Se osaa ampua valitettavasti ja ne tulee meitä kohti. Mä stanaan. Mä joudun pistää latat jako. Menee tuo. Hyvä! No targets for the kill. Fuck. Yeah. Ota mä kyks vielä tästä. Vittu oli rikkinäinen. Paljus. Mä näin sitä kille. Ja nade tuli huomas. Olis ollut tosi kovat paikat tekemään. Jaa. Assist. Scoreboard. Mitäs tää sanoo?